Tervetuloa Miso täällä taas. Tänään pelataan peliä nimeltä Universe Commerce Kants. Tämä on login. Ensin on tilinkemässä siellä verkkosivulla tekemässä käyttäen tänne. Googletapaan, että Universe Commerce Kants tai Universe Kants, niin löydät tämän pelin yksinkertaisesti. Sinne tee käyttäjä jne ja sitten lataa aukeaa tämä. Ja sitten vain kirjoitat käyttäjän ja salasana se loppuajan muistaa sun käyttäjän aina tossa, mitä sä oot viimeksi kirjautunut, muistaa sen tossa useriideissä. Ja password on aina pakko uudestaan kirjoittaa. Tehdään sen aina alkutekijöiksi. Ja login, eli enter. Sitten ensimmäisenä täällä nähdään minun kolme hahmoa. Center, Centre, Four Star and Impossible Girl. Tämä oli vain joku tyhmä keksintö ja tämä on se, millä olen vasta-aikoihin aloittanut. Ja kerrotaan minun ja pelin välisestä historiasta aluksi. Löysin pelin 5-6-luokalla, kun kaveri näytti tämän ja enkä ole koskaan tätä kansin pelaamista lopettanut. Aina pelannut. Always. Ja varmaan tulen aina pelaamaan silloin tällöin. Kerran vuodessa. Aina. Joka vuosi aina pitää pelata tätä. Ja on ollut vuotta minun, en olisi pelannut tätä peliä. Eli Impossible Girl on hahmo, millä tänään pelataan. Ja se on aika alkutekijöissä, joten aika paskaa. Olen tehnyt uuden käyttäjän tänne, kokeillut näitä. Ja sitten historia tästä pelistä lyhyesti. Kants on alkuperäinen, siitä seuraava Kants the Duel, siitä kolmas Kants the Second Duel. Kants the Second Duel löytyy Steamistäkin, se on ilmainen, ei maksa mitään, mutta aivan paska verrattuna tähän. Jos on pelannut ensimmäisenä tätä näin ja tykästynyt tähän, niin ei tykkää Kants the Second Duelista. Ja Kants ja Kants the Duel on RIP, eli niitä ei enää ole. Voit löytää jostain latauslinkin sovellukseen, mutta et voi tehdä käyttäjää, voit vain ostaa joltain käyttäjän. Sitten ensimmäisenä mä näytän nopeasti tämän, koska mulla on jo käyttäjä, millä mä pelaan, niin täällä on Create. Niin kannatte ensimmäisenä, koska et ensimmäisenä et voi saada haulikko, pitää olla 5-levelinen, niin sopii paskan haulikon, erittäin paskan haulikon. Niin kannattaa tämä Axiom Kun Priest. Miksi? Koska siellä on Rusty Sword. Huono on englanti, anteeksi kauheasti. Ja sitten valitat nimen ja kannattaa ottaa nainen. Miksi? Koska kaikki pelaa sille. Kaikki pelaa naisella, harva pelaa miehellä. Joku aloittelevat miespuoliset pelaajat ottavat sen miehen. Koska eivät tiedä sitä, että tämä on paljon parempi. Sillä niin kuin liikkuvuudeltaan, tyyliltään ja niin edelleen. Mä klikkaan channel, te laittatut siihen nimen, ja create sitten ja select. Sitten pääsen ensimmäisenä tänne oman levelin tasoiselle channelille. Se on 1-25, ja sitten mennään ensimmäisenä inventoriin, näen tämänkin pikaisesti, eli tänne tulee kaikki, ja storageen tulee kaikki, minkä ostatte sieltä verkkosivuilta oikealla rahalla. Sitten soppi. Niin tässä on vielä tarkoitusperäkin tässä versiossa. Itse ruukaan lähinnä pelata freestyle countsia, kannattaa kokeilla sekin. Miksi en tiedä. Tätä mä oon nyt taas tykästynyt, koska brasilialaiset on häipynyt. Universen alkuperäinen nimi oli muuten Eurocounts, jos ette tienneet sitä. Ja tämä kans on vissiin aika tuntematon peli täällä Suomessa. Suomalaisia ei näe paljon, vaikka joka kerta kun kirjautuu sisään ja silloin tällöin kun pelaa, niin kirjoittaa moi chatti, niin ne ei tule vastausta. Niin, tältä kannattaa sitten ensimmäisenä ottaa omaan tyylisensä, jos haluaa vähän tyyliä, mutta muistaakseni levelit ei meinannut vainko tuota, pas. Joo, levelit vain meinasi sen, että saat uusia vaatteita, eli tarvitset 100 levelua saadaksesi kruunun, mutta siinä onkin nähtävästi jo hieman enemmän, mutta se onkin 100 levun. Ja sitten täällä on kaikkia tämmöistä ylimääräistä shaibaa. Jotka ovat rumia avatareista tehtyjä asusteita, joilla ei ole mitään järkeä. Nämäkin zombin.
vaate. Ja sitten täällä on vähän kreatattuja ja tämmöistä. Ja sitten itse Freestyle kanssa on enemmän vaatteita ja siellä ei maksa mikään, vaan kun levu ja vaatteet on kaikki ilmaisia. Saat itse meikata minkä näköisen mukaan haluat. Siellä on semmoista. Ja siellä on tarkoitusperä yhdestä modistakin häipynyt. Kerron siitä piakkoin. Asevalikoima kannattaa aina olla haulikot. Mutta tässä vaiheessa leveleitä emme saa vielä niitä, joten ottakaa ihmeessä raptorit ja sitten Ranger Weapons ja sitten täältä tuotas missäs ne on, tässä heti alussa, tässä näin. Sitten ottakaa mini kit näin alkuun, ne on hyvät. Miksi haulikot, koska haulikot, haulikot on tämän pelin homma, älkää missään nimessä käyttäkö sarjatuliaseita. Eli näytetään nyt niitä. Älkää ottako näitä vain kuin questeissa. Eli näyttäisinkin piakkoin sitten näitä. Älkää käyttäkö. Älkää käyttäkö. Älkää käyttäkö. Ottakaa ne haulikot ja harjoitelkaa. Ja sitten miekka. Miekka pitää ottaa. Meleillä on oikeastaan ihan se ja sama, jos osaa käyttää jotain. D-stylle on aika hyvä, jos sitä osaa. Eli Ducker Style. Sitten on miekka, jota minä itse ruukan käyttää. Voisi muuten nyt tehdä tällä lailla, antaa yhden HP lisääkin. Ostaa samalla miekan. Ja sitten voipi käyttää myös näitäkin. Nämä on nopeampia. Kodassit ovat nopeampia, mutta vähemmän damage. Sitten täällä on näitä Large Swordia, näitä isoja miekkoja, joilla ei tee yhtään mitään. Minä en ainakaan tykkää näistä. Ei ole minun makuun. Sitten on näitä kaksi kahteen käteen meneviä. Ja jne. Sitten mennään vaikkapas pelaamaan, kun ukko on näytetty ja kaikki yleiset asiat. Okei, mä näytän vielä tämä. Options, keyboard, mä olen itse vähän muokannut tätä. Liikkuvuus on aivan normaalisti näistä. Vire on left buttoni. Alt vire on semmonen, kun se flippaa ylös, tai tarttuu seinään miekalla kiinni. Ja miekalla se kanssa flippaa. Eli mä näytän sen sitten. Mulla on se mitlessä ja se on oikeasti right buttonissa. Mulla on right buttonissa DVC, Picas, Easy, Hit Death Style. Näytän senkin kohta. Siinä oikeastaan oli tärkeimmät. Te näette tässä sitten samalla nämä kaikki. Yksi juttu vielä. Laittakaa miekka guuhun. Miksi? Näytän senkin kohta. Ok, kaikki on ok. Sitten ei kuhan etsitä täällä vaikka ruumia, hopotus mennä. Mennä vaikka tänne, vaikka tässä ei ole mitään muuta kuin flippailua alas. Let's rock! Tässä. Miksi? Koska tässä on mukava vittuilla ihmisille. Tämä sana kuin mä. Ei, demen! Sinne piti just tulla se heti. Voi harmi. Joo, täällä vähän animaatio pätkii. Ja tässä on paljon enemmän toimivuutta kuin esimerkiksi freestylissa. Tässä on niinku siihen pelaattavuuteen panostettu paljon. Ja siihen, miten peli näkyy tässä universumissa. Freestylissa on taas semmoista, että hupi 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 game. Eli se ei ole mitään vakavampaa. Eli täällä just se kooteet on näin ja paremmin kuin kanssa. Tää on lähinnä tosta rationista ottaa, että mikä on se prosentuaalinen väli sille. Jos olet tappunut vaikka puolet 100, niin sä listan ihmisenä vaikka olisi puoli tuntia vaan siinä, joten ei mitään järkeä. Tosin siitä ei muista vielä paljon poikkea, jos ei sillä mene ykkösenä, niin se on siellä sama. Hukkista antaa samalla kun alas lähin pakousolle, koska olen paska. Ja siellähän se seuraa minua. Mulla minä on ihanaa. Se on suuhaukkoa happea, kun pelaamme. Pelille pitää aina antaa 100%. Minä olen sitä mieltä, että pelille aina pitää antaa 100%, jos siitä tykkää pelata. Esimerkiksi ne Windows-pelitestit, joku eivät ole olleet niin vakavia, mutta vaatii aina multa sen
suuren kiekkoon. Tipataan sinut vaikka tässä vaiheessa alas, sinä ne rappuset, niin siksi vetää vähän sinut Fantastic! Jäin just tohon noin matille vähän leimää ilmaa. That's why. Toi on yksi hyvä place campi, että jos joku syntyy, niin siitä vaikka flipaat alas, niin se oli siinä. Niin mikä on se, että mulla on vaihtanut sen DB-paikkaa tähän näin. Johtu tästä. Tästä näin, että sä voit tehdä nopeaa lyöntiä. Tiedätkö paremmin, että miksi mulla on miekka guusi. Että mä pystyn nopeaa tehdä tuolla lailla just niin, eli ei tapahdu vain näin. Lyön ja vaihdan sen lyön ja vaihdan sen, niin se painottaa sen silleen mahdollisimman nopeasti. Tai se pitää tehdä mahdollisimman nopeasti. Lyön vähän asiaa painan kuuta, niin se tekee sitä. That's why, because style. Style. Style to one. En tiedä, mä äsken sanon. OP, ei OP, älä voi koskaan hyppää tolle. Täytyy käydä sille, että sopii heti reslipiin tehtyä. Tosin jos et makuuleekin, niin on paljon todempi näkeisyys, että se tuonne flippaa tuollaiseksi. Tiput selälle ja sä pysyt siinä sitten nostat ylös sitten vasta päästä miettimään. No, tässä ei voi esimerkiksi kieriä kuin matka mua paljon. Jos on yksi hyvä sihti, niin se on se hyvä sihti. Hyvä sihti. Tuossa on yksi syy, miksi en niin tykkää pelata mappia, että on tämä sinänsä pelattavissa oleva. Siinä on mennyt. Fantastic! Fantastic! Heke. Fantastic! Toisen voi tapahtua. Siis itse, kuten nyt huomaa, kun pelaa jotain peliä, josta tykkää, niin on uutta paljon paskaa. Se on se, mitä täytyy tehdä. Mutta sinänsä ehkä tylsi katsoa, mutta kun mä keskityn, niin mä huomaan sen, että mä miten huomaan sitä, että mun suu esimerkiksi käy. Ja sitten, että Fantastic! Mitä muuta. Mä helppo. Sä tykkää sen, mutta sä veiskä me varmaan katsoa sen huomaa. Keskityn täpöön siihen tilanteeseen, niin olen vaatimassa, eli olen pakkona tai muuta vastaan. Yritän ampua jotain. Niin.
eri XP-määrä. Jos olet vaikka 60 levun tai 3 levun, niin et saa mitään siihen levun. Mutta jos olet 3 levun ja tapat 2 levun, vaikka 4 levun, niin et saa oikein mitään. Mutta jos olet suuremman levelin tapat, niin sitä enemmän. Mutta samalla levelissä, kun tapat vähemmän, saat niin siihen levelin näin. Vaikka olisit 60 ja tappasit 60 levun, niin saat niinku periaatteessa yhtä paljon kuin 3 levun tappaisi. Niin, koska mitä ylemmässä pääset levelissä, niin sitä enemmän XP:tä tarvitsee siihen, että pääset periaatteessa saat niinku silleen saa, mutta periaatteessa taas et saa sitä. Sillä niinku suhteutetaan siihen leveliin, niin saat sen verran, että kehityt suhteutetaan että samaan tahtiin, mutta tietenkin eri. Ei se just siinä, älä vain sano. Mä moni suisi sinne. You want some of this? You want some of this? Yeah! Fantastic! Se on yksi hyvä puoli, jos rekordia tällä pelin omalla ohjelmalla, niin sä voit sitten niinku siikata sitä niinku täällä, ja sä pystyt niinku sille coastcamina liikkumaan täällä yläheimoissa. Näin, tällä. Katsomaan niinku eri kuvakulmista, että jos OP-tapot, kuten toikin, niin sitä ei oikein näkynyt, kun mä flippasin sen, niin mä olisin voinut ottaa sen eri kuvakulmasta rekordata sen vaikka tällä OBS-llä parempaan muotoon, ja sitten saada sen sille niinku perfectlino kohta kuvakulmasta niinku talteen. Tehdään vaikka siitä sen animated raw layer kielistö kaikki häipyy heti, kun tänne tulee iso gameri. Impossible Girl. Meni suisille. Ne ei osaa kiikkoa yhtään. Voi harmin paikka. Tylsää. Puksista. No niin. Nyt kun kuultiin tässä vaihteeksi, niin mä voisin vaihtaa vaikka modia. Mä menin kyllä ruumiin, mutta ihan ihesami, koska pystyy panemaan vaikka exitti. Tehdään tänne vaikka kreatataan jotain tavaraa tänne. Vai koska questi. Otan tämän easimmän questin. Näyttääkseni teille, että mikä on questi.
Freestyle-kaisissa on questin tarkoitus on sille, että kaikki on ilmaista. Ja tavarat, mitä sä saat täältä, missä sä voit tehdä posmetikkiä, niin sä voit myyä ne pois, sä saat vähän koineja, pointseja, ja tuota, niitä täällä niinku tuetaan pienaa. XP saa tuolla se päähomma tässä näin, kun ja sitten posmetikkiä, niin ei sekään ole päätä jonkun alkuperäisessä kanssissa 60 sen hyvän bossin ja tässä nice. Jos kun ajattelee sillä tavalla, että jos haluat saada siihen normaaliin tappista XP wonderful. Paitsi Risonissa, missä on viskoja, niin siellä on 5 roundisi, joo. Ja sitten Dungeonissa on kummenkoja ja mäkejä kautta kummituksia. Mutta kummituksia on se jälkeen. Sitten ne mäkejä. Ja sitten muita maanalaisia malaisia. Mä tulen joskus tekemään tässä varmaan tarkemmin try to shoot me, but you hit me. It's not right, you shoot me. Eli siinä on mansioni. Eli silleen. Ja sitten freestylissa on semmonenkin modi kuin Gun Game ja Infected. Kannattaa kokeilla. Sen takia mä lähinnä pelaan, koska siellä on Gun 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 Game Gun Game Gun Game Gun Game Gun Game. It's the best, gun game is the best. Gun game is the best. Siinä on yksi syy, että miksi mä pelaan sitä. Mä voisin näyttää vaikka tämän
jaksaako 500 roundia jaksaa vetää 5 roundia reippaasti. Eli nyt vetää liskoja vastaan prisonissa eli vankilassa. Let's rock! Joo, siinä oikein pystyttävissä. Ja sitten täällä on semmosia torn-päkejä, mitä voit tuosta kaupasta. Niillä tietysti sellaista perusopin, jos se ei ole kossia, niin perusopin kohottaminen on Pontus, More, Lissa, Oblis, Or, Elemus. Tosiaan viiteen levelin asti, kun ne tuestia nice. Wonderful. Ainakin viiteen levelin asti, niin tuota nurkkaana jo. Sori, liikaa hölytys keskittymisen vie pois. Niin viiteen levelin asti oli muistaakseni nolla luvun, eli 3 roundia ja prisonissa 4 roundia. Voisi muuten katsoa, pitää ensin käydä täällä. Soppi, onko täällä Guest Items? Kyllä. Ja täälläkin tosiaan saat ostettua kaikkia nämä on freestylissa ilmaisia. Eli boss itemit saat ostettua täältä. Täältä näin. Mulla on 14 levun. Otetaan tuo. Ei nämä maksaa aivan julmetusta, eli ostan vain sen yhden. Tää videota vaihtaa. Sitten kreatetaan taas ruumi, missä on salasanaa. Ei sitä varten minä kyllä teen tuolla. Ei tuttunut sitä freestylea pelaa. Sitä varten niin tällä lailla. Otan ne quest aseista sen paremman osapuolen, eli käs tuhoon. Noin. Ei ollut vielä ihan 15 levoa. Voi harmi. Niin mun piti muuten vaihtaa toikin tonne ja tämäkin vaihtaa tuon tilalle, koska tässä on more damage. Niin. Huom, 6 damagea per hauli, mikä lähtee. Per hauli, huom, per hauli. Laskekaa ne haulit joskus, kun teetään seinän ampumisen valhit, niin tuota, katsokaa ja kertokaa se sillä damagella, mitä yksi hauli tuottaa. Sitten tehdään se suhumi. Noin satsa ja sitten kuesti tänne sivulle ilmestyy ne kuestiteemit. Laitan toi ja vetän vaikka tää mansio. Joo, ei siinä me pari syksi. Myönnän, missä ette tiedä. Let's rock! Tässäkin on nice. Sitten täältä nyt kypärä. Mitä täällä nyt kuulosi. Tuonne kypärä se kuulosi. Heillä saa kuulosi. Heillä saa heilusti. Team
deathmatchia, ei pelkästään. Tää team tappelu. Siinä tutorialissa sitten tulee, jos sitä pitää, niin siinä tulee sitten tulla se, että kyllä paitsi tietää, että toisiakin, se on erittäin rasahtavaa. You want
sinne meni se sitten rasahtavaa. Muutama kappale ja heti muuten lamauttajia. Sanoakaan. Niillä on kyllä alkuperäisesti. Ei niin, sinun pitää saada luokia. Ei! Tässä ei pysty tuotamaan millään muulla kuin aseilla ja miekalla siinä. Tässä ei ole tullut muuta. Normaalisti on kyllä. Nice! Great! Pelkkää tuota valvoa. Nice! Sellaista tuesta, joka pitää kerätä. Saa mitään tavallista. Ja yksi osa on yleissä. Ja sitä ei saa joka kerta. Ja tulee välttää vielä jopa häntä käyntä. Se on jama kerran, kun aina on puolimeissä. Rosahkulle, sulla ei ole paukkuja ja minä kuolen, koska vedän liikaa asasmiekalla. Ja täällä on noita isoja körmiä, jotka hittaa paljon. Ja niistä voi tosiaan, kun pääset läpi itse, niin silloin sinä vasta saat ne itemit, kuten huomaatte, ei ole tullut mitään lisää. Niin silloin saat ne itemit ja niistä Goblinista pystyy saamaan eräänlaisen miekan, jos sitä ei ole siellä sopissa. Käydään nyt tsekkaamassa. Eli mistä se lähtee miekan tuolta? Sitten kun painetaan nuolinäppäimellä alaspäin, niin se vaan tekee tällä lailla. Onko sitä täällä? On, se on täällä, eli tämä on ollut normaalisti se, minkä on voinut saada sieltä. Ja se on nyt tysiktä. Levelinen. Seriously. Ja tämän on voinut sanoa Palmboa questista. Palmboa, joo. Sieltä on voinut saada tämän plussiten takin ja vaatteita ja kaikkea muuta, mutta kaikkia nykyään täällä. Tämä on tarkoitusperäisesti erittäin paljon tarkoituksia on kadonnut tästä pelistä. Mutta silleen pysynyt yhtä hyvänä, koska nykyään mitä täällä tehdään on Team Deathmatch, Deathmatch, Freestyleissa se Kankeimi ja Infectedi. Infectedi on zombeja. Yksyntyy zombiksi yrittää ja tartuttaa muihin sen yhdellä hitillä. Niin, silleen. Kiitos ja hei hei!